Mä oon lähdössä ajelee lentokentälle, eli loppuviikon ohjelmassa olisi maailmankap debyytti Tsekissä maailmankapin finaalissa. Nyt on tiistai, kisat alkaa torstaina. Mä juoksen siellä kaikki 4 matkaa, eli knockout sprintti, sprinttiviesti, keskimatka ja normaali sprintti. Eli tiukka setti tulossa, mutta eikä sitä selvitä ja kausi loppuukin sit siihen, niin ei enää tarvi säästellä mihinkään. Ollaan tekemässä keskimatkan mallisuunnistusta. Ja heti huomattiin, että ainakin täällä on mäkeä ihan riittävästi. Vissiin kiviäkin. Eli tänään tää on päivällä keskimatkan mallisuunnistus ja iltapäivällä sitten sprintti. Ja siihen loppui juoksu. Oottaa silleen ihan vähän erilaista maastoa. Knockoutin karsinta juostu. Tää oli aika tiukka karsinta, kun 36 pääsee jatkoon ja kovilta mailta 8 kaveria viivalla. Mut pystyin tekemään hyvän suorituksen ja jotenkin jakso juostakin, niin jatkoa se taisi riittää. Niin nyt pitää sitten vähän verrytellä, että jaksaa tossa 1,5 tunnin päästä sitten painaa mies miestä vastaan. Eli tässä on nyt aamupäivällä karsinta ja puolivälierää ja sitten iltapäivällä on välierää ja finaali. Toivottavasti mullakin ainakin se välierä ohjelmassa. Puolivälierin loppu, eli välierät menee tällä turistina ja finaali itse asiassa nyt menossa. Siinä on naisten finaali. Kärjessä Judith Wieder. Ihan hullua kyytiä. Tuleeko ne tosta? Tulee tosta. Ja Tuuve otti omaa valinnan. Muuttuu. Mielipide knockout sprintistä. Hieno laji, jännittävää. Tilanteet vaihtelee. Niin on. Se on ihan totta. Sieltä tulee kärki. Tässä on nyt hajontalenkit. Wilsonin lähtee ihan omaa reittiä. Samoin tekee Hausvirt tai... Siinä kuvaajalla kovaa tie. Montako milliä oli tänään käytössä? Kaikki 64. Joo, sprinttiviesti oma osuuspaketissa ja ankkurit on nyt matkalla. Oltaisikohan ollaan siellä 8 tällä hetkellä. Ihan perustekemistä. Ei mitään ihmeempiä. Ihan hauska kisa, vähän liikaa mäkeä oli kyllä, mutta ei se mitään. Tämmönen lappu tuli. 4 sekunnin. Nyt on keskimatkan kisa juostu. Meni hässä ihan hyvin siihen nähden, että metsässä en ole hirveästi vapaaehtoisesti tänä vuonna pyörinyt. Enkä aikaisempinakaan vuosina. Topi nyt tulikin sitten ihan päällikkö. Ihan selvästi maailmankapin pisteelle. Mä taidan jäädä niukasti ulos pisteeltä. Enpä mitään pisteitä odottanutkaan. Oli ihan hauska yllätys, kun pääs lähtöön, että
Mähän oon ollut täällä. En kyllä muista, teinkö treeniä täällä maastossa vai oltiinko vaan turistina tuolla. Kuitenkin tuttu paikka. Oli ihan hieno maasto. Hyvät radat. Ei siinä huomenna sitten vielä yksi kisa ja sitten off season.